No niin, tervetuloa tälle kaikille mun noita Foxy Flakkeri ja etokamera toimii puhelimesta. Ja tää oli ihme. Mä en ois ikinä ajatellut, että mun etokamera toimii. Ja mä en oo edelleenkään yksin. Mikä sun nimi taas oli? Tweet. Mikä? Tweet. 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 Jusse. Week. Viikko. Vaikka. No okei, joo. Week. Mun seurassa on tweak. Tweak. No. Tweak. Aina vaan. No me, siis ei voi sanoa aina vaan paranee, vaan pahenee. Noi sun nimet. The Foxy Flakker on ehkä vähän kekseliä. Tänä se oli alun perin gamer, mutta sä keksit sen Flakkerin siihen. Mikä mielipideet? Kun kerrankin joku sun ehdotusti toteutui. Siinä oli mun vasta. Okei. Täällä on hyvin kaunis. Se on luminen sää. Joo, vittu, erittäin kaunis. On joo, vittu. Pimeetä ja ei oo kiva. Mun sormi on jäässä. Mitä mun videoihin tulee, niin tänään tulee Stranger Things. Matafaka jatkuu! Mitkä mielipiteet? Kiitos. Ilmakupla. Mielipiteet. Ilma kautta 5. Niin. Ilmakupla /5. Nice. Niin, miettikää, jos tuot tulis joku. Slenderman. Teillä on ennen kuin aikaa, että me mietitään ite, niin teillä on mietti aikaa. Kuka kohan tuolta varmaan tulis ehkä? Spurku. Spuke tulee tuolta. Slenderman. Niin, joo. Sirenhead. Katsotaan noi puut. Sirenhead on saman näköinen puut. Kohta se on toi tossa. Mä voin editoida tohon Sirenheadin, jos mä pystyn. Ei tossa Sirenhead just! Sitten mä editoinkin semmoista, että se vaan seisoo pystyssä eikä puhu. Tai niinku äänitä mitään. Ja sit jos mä äännän ne... Rakkaat katsojat! Ei juha. Kuunnelkoopa tämä. No niin, nyt lähti, nyt lähti. Seuraava rekka on nyt ollut. Mitä sä ootte kattoo? Mitä ootte saanut joululahjaksi? Mikä päin? No... Mä oon eten sen ojassa ollut. Toi koira halus. Se on mun fani. Kuuliksä? Kuka se on toi se... mikä sen nimi oli se? Mikä tubettajan nimi sen oli? Ei kun se, kun on laittanut kommentti, onko se joku Jere? Mm. Niin, se kommentti on poistunut. Mutta kiitos Jere siitä, että olet laittanut, että... En mä muista mihin videoon se oli, että... Että... Tuli, että mä en muista nyt yhtään mistä videosta olla, mutta tuli keskellä aika siitä kommentti kerralta, että... Onks noi pelihahmot jotain homoja vai miksi se lähentelee toisin tollain? Niin tota... Te ette ikinä arvo, mitä mä siihen vastasin. Mä vastasin vaan siihen, että voi olla, että ne on jotain sukuakin. Sit sä laitat Step Brother -meininkiä. Mä laitan, että jes. Ja en enempää sano niistä kommenteista, mitä on tullut. Katsotaan nyt tuota.
stata una scuola tipica. Näytä mun katsojille saatana keskaria. Sulla kanta. Meillä tuli ne paha mieli. Hanska tippu. Siellä se vitu juoksi. Siinä näin. Mitä muuta? Niin se siis mun tuleva intro. Niin se tulee ehkä vasta ensi vuonna mulle käyttöön. Että vielä tulee tolla mun vanhalla introlla videoita. Että se viikaten mies paska hommeli, niin se tulee ensi videos, kun siis ensi vuonna. Ai saatana, suoraan munille. Tuosta otatte selvää, mitä tuossa lukee. Sastamalla suoden. Fucking käsi! Lavia 200. 259. 44. Ja... Paska. Joo. Tossa näkyy lähikuvaa siitä. Tossa. Näyttä varmaan. Yritä mä potkasen ton vielä. Niin ja siis mä en tiedä kumpaa nyt jatkaa. En nyt tiedä ketä on Vice City vai toi Stranger Things. Molemmista on tullut kyllä huutoa. Että jatkaa Stranger Things. Tai sitten jatkaa ketä on Vice City. Kyllä se Stranger Things on voi. Joo, siellä se meni. Mutta kaikista huolimatta. Racer Things. Vihdoin viimein sain senkin tausua sinne. Kansterveykäisen poliisiarkia. Sekin jatkuu ykkösestä kymppiin. Ja kuulit oikein. Ykkösestä kymppiin. Ja sit mä ajattelin, että näitä autoja liikkuu täällä. Niin, sit mä ajattelin tehdä se 50 spesiaali. Lisäksi. Niin, arvokka mikä se on. Se ei oo mitenkään silleen paha. Mutta mä lupaan, että se tulee. Minecraft. Tunnipersi. Mä tiedän, että toi on aika antiklimaattinen 50 tilan spesiaali. Mut kun mä saan niitä enemmän, niin sit se vaihtuu aina pahemmaksi ja pahemmaksi. Mutta tämä spesiaali on Minecraft tunnin video. Miettikää katsoa sitä. Yhden tunnin. Yhden tunnin pelkkää Minecraftia. Hello. I love this. Pelkkää. Mitä vittua? Anteeksi, se oli salahyökkäys. Oi helvetti! Mä morsin ton jala.
Ei vaan. Hei, mutta niistä yhden tunnin Minecraft-videoista. Niin mä voin sanoa, että siellä ehkä tavataan kaivoksilla ja kuollaan ja tapetaan toisemme etenkin jonkun creeperin kaa. No varmaan se creeperin kaa räjäyttää mut siinä yhden tonnin video ja ai saakeli. Räjät nimet sen creeperin vittu rosaks. Se voi olla semmonen ku pedo creepedo creepedo. Ja sitten ehkä suoraan selkä. Ei edes näkynyt tässä videossa tai heität sen lumipallon mun selkä. Eva. Sitten vielä mä, oi vittu, sieltä se tulee. Ja siihen se jäi. Meni pään yli. Kolahti vaan pipoa. Hei, mutta... Niin. Tää oli jo vlogi... Mikä? 10. 11. Onks se 11? Oh, mun pää on paskana. Oletko sä headshotti taas? Sano mun katsojille jotain. Moi! Mitä menee? Mikä sun kanavan nimi oli? Koenikkalavio. Tilatkaa tuon kanava! Mä sanon sen. Tilatkaa tämän kanavan. Hän ei ole tehnyt pitkäaikaan videoita, mutta silti tilatkaa sen kanava. Mä haluan säännittää tänään, Juho! Mä haluan vähintään! Tuo on helkkori hyvän näköinen. Mä haluun vähintään tollasen 100 tilaajaa. Ehkä enemmänkin. Mutta mulla se 1000 tilaajaa. Mä käyn nopeasti sitä kaupassa. Rakkajat siellä ulosossa. Tää ehkä mä tykkään. Onko pitää sit noita? No, jaa. Ehkä tehdä sillä, mä käyn eka kaupassa. Joo. Sit sä. Minä! Mä menen eka. Juu. No hei, katsojat. Niin se 50 tilaajan spesiaali on pelkästään Minecraft. Katso, tänne on tullut valot. Jumalauta. Tää silti kai koko hevosen kyrki. Tää on mun tekemä. Tää on mun tekemä. Ei oo. Ei ookka. Toi on sun tekemä. En mä tiiä. Voi olla. Mut joo. Mä päätän tän videon tähän. Mä menen laittamaan tän julkiseksi. En mä muuta tarvii editoida kuin tähän intro ja outro ja that's it. What the fuck? Ja jos muuten tykkäätte sanoa, niin jättäkää peukku ihmeessä. Tilatkaa tää mun kanava. Ja jos ihmeessä jaksatte kirjoittaa, jos teillä on kirjoitustaitoa, niin kirjoittakaa ihmeessä kommentteihin, että haluatteko te jotain spessumpaa kuin se Minecraftin tunnin video, ehkä joku 2 tuntia. 10 tunnin. 20 tuntia. Okei, se on ehkä vähän liikaa. 24H Minecraft. Niin, 24H Minecraft. Sekin voi olla. Laittakaa ihmeessä. Mutta The Foxy Flicker kiittää ja kuittaa ja... Mitä vittua sä teit? Se on. Hei hei! Sanotaan yhdessä. Hei hei! Nyt kun Mia näkee ton, kun me mennään sillä ihan vierekkäin. Nimenomaan. Mä autan Juhan. Se ei video ole loppukaan vielä. Jaa, niin jo! Lopputilanne! Niin, tää oli tuo lopputilaus, että... The Foxy Flocker kiittää kuittaa, mulla on passit mukana niinku aina. Niin, The Foxy Flocker kiittää kuittaa sun.